Mikä siellä on? No mikä siellä on? Mikä? Missä se on? Mikä? Mikä? Ota kiinni, kun noin paha on. Ota kiinni. Tuo on kyllä Rasmus vihainen. On. Pitääkö meidän mennä ihan katsoa, mikä siellä on? Mennäs katsoa. Mikä ihme siellä nyt on noin paha? No mikä? En minä tiedä, mikä siellä on. Mennään katsomaan. Ei täällä näy mitään.